No niin, Feral Chaos is dead as fuck. Elikkäs nyt me voidaan mennä tänne PP-katalogiin ja scrollailla vähän alemma. Unlocks Feral Chaos. Feral vittu, mä en osapu. Unlocks Feral Chaos as a playable character. Eikä maksa kuin 350. Okei. Joo. Let's buy it. Holy shit. You can now play as Feral Chaos. Instills boundless despair through the power of chaos. Holy shit. Okei. Okay. New items. Mitä? Ai niin, vittu joo, sen altti asu. Mitä? Siinä. 3 000, no eskää paljon. Okei. Okay. Unlocks alternate look. Jade dissonance for Feral Chaos. Bla bla bla. Tadaa. Jei, nyt meillä on Feral Chaos pelattavana hahmona. Kokeillaan saman tien. Quick battle vaikka. Yhä vittu. Vittu, pitäisikö altti ykkönen ottaa? Mun mielestä altti ykkönen on se sen mannekiini asu. Mannekiinin kattoo niitä sitten. Anyway. Katsotaan sen kustomointeja. Vissiin niitä ei voi mitenkään muuttaa. Eiku niin vittu, se on level 1. Tää on aika hauskaa. Se on level 1, lol. Se on level 1 vittu. Juu. Noni, okei, katsotaas. Niin vittu. Okei, eli... Mä en tiedä, että mä oikeestaan ajattelin, että se on aina niinku level 100. Ja silloin olisi kaikki kyvyt opeteltuna heti alussa, mutta ei hitto, tää onkin... Tää on jännä. Tää on hyvin jännä, kyllä. Nyt koko kuvi erityisen jännä. Okei, eli level 1. No, annetaan sillä kuitenkin equipit, niin kuin tässä näin vaan optimize. Juu. Ja... accessories. Mä nyt just etsii sille mitään. Assisti sille kyllä annetaan garlandi, koska lol. Siinä. Jee. Voidaan mä kyllä sikäli koittaa sitä altti ykköstä. Koska kuitenkaan te ette ole katsojat, ette ole nähnyt sitä mannekiinin ulkonäköä, että te on oikeasti pelannut peliä joskus ennen. Okei. Yes. Hetkonen muuten. Katsotaan yksi juttu. Ihan ekana. X-mode. Okei. Judon X-bursti. Regeni. Critical. Mikä tää Divine Might? All movement speeds are greatly increased. Okei. Really increases attack and defense stats. Okei. Okay. Ei mitään hirveä erikoista siinä. Jee. Yeah. Okei. Okay. Feral Chaos. Vastaan. Chaos. No en mä ota Chaosia. Siis Chaosin sä voit ottaa sua vastaan, mutta sä et voi ottaa niinku sitä itsellesi pelattavaksi. Et jos sä haluat pelaa Chaosilla, sun pitää pelaa Feral Chaosilla. Joku vaan mitä vastaan mä saan helposti taistella. Stage. Mennään vaikka Prime Vistaan. Jei! Avarake, juu ihan sama. Tää saattaa tulla tosi vammastavaa, koska nää on sit molemmat level 1 ja... Attack outputti on niin... masentavaa, mutta... Oh. Aha! Wow, se perataan vittuilee mulle, okei. Okay. Okei. Okay. Et pysty blokata minun hyökkäystä. En vittu, sulla on delta, että kahdesta vittu. Helvetti. Mä en tiedä, miten mä kameraa pitäisi. Mä en edes pysty liikuttaa sitä. Pystyhän liikuttaa. Jotenkin kun tää on niin iso, tää läski omituin kasa 3D-modelli myssyä, niin en oikeesti tiedä, miten mun pitäisi pitää kameraa tän hahmon kaa. Okei. Okay. Oh, tässä on chase tossa hyökkäyksessä. Okay. Pyhä vittu, joo oikeesti nyt. Sori, jos tää kamera ei oikein pysy niinku... keskellä. Tai siis ei... Joo, te tiedätte mitä mä meinaan. Vittu saatan. Haist vittu, sä veit mun... exin. Tapausta. Se väisti sen. Okei, pitääkö tossa hyökkäyksessä olla oikeesti ihan niinku vieressä, että se osuu? Vissiin.
Okei. Etu. Okei. So be it. Okei, sitten katsotaan millainen toi Victory posee tällä. Cool. Nyt sitten kun te ette muuten nähnyt ollenkaan siinä mun videossa, missä mä taistelin tätä vastaan, te ette nähnyt sen X-burstia, koska mä otin koko ajan retrysiin vaiheessa, kun se tuli, niin tota, mä aion itse asiassa näyttää sen teille. Eli pistetään täältä. Eccentric, ja pistetään joku pieni kenttä, missä ei mitään väliä, tai siis... En osaa puhua. Noni, tänne. Eli sen... Kuten siitä mun pitkästä videosta näkyy, sen X-burst on semmonen, että se heittää vihoisensa se ihmeen limboon, missä sä sitten hakkaat sitä. Let's see. Tosi Seymour, Sephiroth, kun vittuilee vaan. Okei. Okay. Jos mä saisin tosta mun exin. Hetkonen. Miks mun ex muuten ei nouse? Mun ex on koko ajan nollassa. Se pitäis kuitenkin nousta. Eksi on nollassa! Okei, okay, taas forfeit. Nähdään millainen... Hieno animaatio sillä, jos häviää taistun. Okei, okay, Return to Battle Shadow. Minkä takia sillä on X nollassa? Am I missing something here? Ei tänne. Mun pitäis kuitenkin Xia saada. Ei mun pitäis mun mielestä mitään... mitään mikä estää, että mä sais X-poweria itselleni. Vai onkohan se oikeesti sitten väli, että mikä niinku ulkoasu mulla on, no, kortaan normaalia? Okei. Okay. Minkä takia mä en saa eksiä? Okei. Okay. Tällä mennään. Kokeillaan uusiksi. Eli mulla on se normaali ulkoasu sitten. Sen ei pitäisi vaikuttaa siihen mitenkään, mutta en mä tiedä. Tää peli on outo välillä. Okei. Okay. Varo. Mä taas otin sen vitun X-Koreen ja mä en saanut mitään siitä. Why? Okei, no mä missaan sit jotain. Tai tässä on joku... Jos itsestään selvä paska. Minkä takia sä ei saa sitä? Ihan sama, joo. Feral Chaos, jei! Victor... Haistakaa vittu.